Hello vaan kaikki ja ihan super ihanaa joulua kaikille. Mä laitoin Instagramin kuvan ja kysyin teiltä most likely sitä kysymyksiä niinku jouluun liittyen. Ja tänään me Sirin kanssa vastaillaan niin. Eli me äsken väsettiin tämmöset laput. Joo, ja me oikeesti varmaan tehtiin tunti näitä lappuja tai jotain. Joo. Tai mä tein se. Eli kumpi todennäköisemmin unohtais jouluaaton? Ei, sitä voi unohtaa. Niin, mutta kumpi meistä todennäköisemmin? Okei. Okay. Niin. Nyt. Mitä? Ihan innoissas joulusta. No totta, niin muuten. Niin. Ehkä se niin. Sitten. Mä en ehkä niin innoissa. Tää on, en mä tiiä. Tää on tälle. Joo. Kumpi todennäköisemmin etsis lahjat piiloista ja avais ne ennen joulua? Mä en kyllä tiiä. Mä tiiä. Okei, joo. No niin, nyt. Sä tiedät sitten lahjapaikan, missä ne on. Mä tiedän, missä meidän lahjat on. Tässä on yksi kommentti ja sitten otetaan toinen. Eli kumpi todennäköisimmin menisi vahingossa jouluaattona kouluun? Mä tiedän. Mäkin tiedän, no niin nyt. Mä. Joo. Hei, huomaatte, että te muuten meidän hienot viritelmät. Joo. Me on kyllä, tota... Oho! Ei, just toisinpäin! Niin, tätä nostaa. Niin, tätä laitetaan alemmas. Kumpi todennäköisemmin syö koko joulukalenterin tyhjäksi ennen joulukuuta? Meillä kummallakaan ei joulukalenteria, mutta... En mä kyllä tiedä. Mä tiedän. Nyt. Sä, koska mä en tykkää suklaasta. Okei, no mä tykkään suklaasta. Mä avaan ajattelin siellä, että sit varmaan jaksaa syödä kaikki. Kumpi todennäköisemmin löytäis mantelista joulu... Eiku... Mantelista joulupuuro. Kumpi todennäköisemmin löytäis joulupuudesta mantelin? Nyt. Minä, koska mulla on parempi tuuri kuin sulla. Joo, siis mulla on niin huono tuuri. Siis viimeksi perjantaina, niin mä löin kun meillä oli koulussa liikkatunti, mä löin semmoseen trampan reunan mun päässä ja tankin. Sitten edellisenä päivänä mä löin mun niskan siihen saman reunan. Kumpi todennäköisemmin menis pukkia pöydän alle piiloon? Okei, okay, mä tiedän. Joo, yhteen. Nyt. Ehkä mä. Joo. Kumpi todennäköisemmin ei saisi joululahjoja ollenkaan? Tää on muuten vaikea. Tää on vaikea. Nyt. Mä en tiedä edes miksi, mut... Tän voisihan se olla kyllä mäkin. Mä pakko ottaa, että kumpi todennäköisemmin se olisi joulukuussa. Mä tiedän tän. Nyt. Joo, siellä ei vaan yksinkertaisesti parempaa selitystä. Joo. Ja sit tuli, että kumpi todennäköisemmin tykkää enemmän joulusta. No, okei. Okay. Nyt. Koska kuitenkin sellainen niinku... En mä tiiä. No, kummatkin tykkää tekätään niin paljon. Kumpi todennäköisemmin ostais toiselle 100 euron joululahjan? Tää vois olla tästä Sirkan Sirinä. Onko se muuten Sirkka? On. Heinä Sirkka. Miks sä luulit? Kaihtimen. Nyt kun on kaiosta ne Mitä? Okei, no oot sä valmis. Nyt. Mä tavallaan koska... Mä ite varmaan tekisin, koska mä aina teen niitä jotain. Niin, sä aina niinku mä teet. Tekisin mä tekisin ite niitä. Niin, varmaan ostais. Kumpi todennäköisemmin rikkoisi piparkat kuin talon? Nyt. Kumpi todennäköisemmin lähtisi ulkomailla jouluksi? Okei, okay, no niin, nyt. Miksi minä? Siksi, koska te matkustelette enemmän kuin me. Tai no sitä, niin, no te käytetään aika paljon matkoilla. Mut toisaalta ei voi kyllä jouluksi, koska haluaisi lähteä. Niin. No en mäkään. Ei niin totta, hei munkin pakko vasta mä, koska mä aina haluan talveksi ulkomailla. Niin kun mä haluaisin olla koko niin talven pois Suomesta. Niin, eli silloin siihen tulee joulukin. Eli kumpi todennäköisimmin olisi jouluna paljon ulkona ja sitten, että mikä on teidän lempijouluherkku? Ehkä. Mulla ehkä joulutortut. Joo. Joo, joulutortut on hyvä. Kumpi olisi paljon ulkona jouluna? Mä laitan tälleen välistä, koska periaatteessa mä, koska mulla on serkut, jotka tulee jouluksi, niin toisaalta niiden kanssa mä saattais mennä vielä uloskin. Mut sit kuitenkin minä, koska jos te vaan kävelette. Niin, ehkä siinä. Niin, ehkä minä. Tätä kysyttiin tosi paljon, että kumpi todennäköisemmin vetäisi joulupukin parran? Koska mä en niinku ikinä tiedä, et kuka se joulupukki on. Eli nyt vika, eli kumpi todennäköisemmin kaatas joulukuusen? Okei, okay, mä tiedän. Joo, mäkin. nyt. Joo. Joo. Musta se oli liian lyhyt video. En mä tiedä, tää jotenkin tuntuu hirveän lyhyt. Saisiko tää vielä jotain twistiä? Niinku loppuun. Eli me tehdään tämmönen joku vs joku. Eli vaikka, laitetaan vaikka jotkut kaksi biisiä ja sit niinku toinen valitsee, että kumma.
kummasta se tykkää mieluummin, tai sitten joku tämmönen, joku VS joku. Nää kummatkin on Pentatonixin kovereita. Ja ensimmäinen tulee tässä. Hei, miksi mä otan ton tuokki? Okei, okay. Ja sitten toinen. Okei, tää varmaan riittää. Mä en oo kumpaakaan koskaan kuullut, mutta en mä tiedä, toisella tää on ihanan iloinen ja sellainen niinku, jos haluaa olla silleen jee, nyt on joulu, niin. Niin ehkä tavallaan sitten toi on se eka ehkä sit, jos niinku haluaa enemmän sille vähän rauhoittua. Niin. Tässä on tosi kiva. No varmaan mä valitsen kuitenkin ton tokan. Joo, ja mä valitsen vähän enemmän sen niinku lasten joululaulut tälle sille. Joo, eli joulupukki matka jo käy, vai? Petteri Punakuono. Vai Petteri Punakuono, kumpi? Kyllä mä varmaan Petteri Punakuono otan, koska joo, siinä on toi kiva alku. Kumpi sä olisit mieluummin? Olisit se piparkakukko vai poro? Niin kuin semmonen jouluporo. Mä olisin piparkakukko. Olisit sä joulupukki vai joulumuori? Tai kumman sä valitsit? Mä olisin joulupukki, koska joulupukki, se olisi kuuluisa, kaikki tietäisi, kuka on. Lahjojen antaminen vai lahjojen saaminen? Mä oon aika itsekäs, jos mä sanon, että saaminen ja tämän antaminen. Joo. Vaikka niitä on kyllä kiva saada, mutta... Joulupuuro vai piparit? Joulupuuro varmaan, koska mä en hirveästi tikka pipareista. Haluaisitko vielä, että joulu olisi joka viikko vai et ei olisi koskaan? Se oli aika hyvin keksitty. Mutta no silleen, kato, jos pitäisi niinku joka joulu ostaa jotain. Ja sit se joulu olisi niinku joka viikko. Niin se enää tuntuisi niinku niin joululta. Niin sit se ei enää... Mut sitten taas jos ei olisi ollenkaan joulua. Niin. Siinä on joku muukin tilanne. No vastaan, että ei joulua ollenkaan, koska se olisi aika tylsää, jos niinku olisi niinku joka viikko joulu. Niin. Ja sit siihen joulun tilalle vois keksiä vaikka jonkun muun juhlan. Tää video oli tässä. Tää oli ehkä vähän sekava, mutta anyway, tää oli hauskaa. Joo. Oikein ihanaa joulun jatkoa kaikille. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka! Moikka!